Seuraavaksi luvassa kupliva vinkki, josta on toivottavasti apua teille sarjakuvan tekemiseen. Me olemme nyt erittäin tärkeän kysymyksen äärellä. Nimittäin, mistä löytää idea omaan sarjakuvaan? Yleisesti voisi olettaa, että sarjakuvan tarina on helppo keksiä itselle tutusta aiheesta verrattuna siihen, että keksisi sarjakuvan itselle oudosta aiheesta. Toisaalta, Jollekin sarjakuvan tekijälle outoon maailmaan kulkeminen saattaa olla inspiroivaa. Jos minulla olisi kala, niin varmasti tekisin siitä sarjakuvan. Se asuu akvaariossa ja on pallokala. Kun se kiskaisee vettä sisäänsä, se täyttää koko akvaarion. Kannattaa toki pohtia sitäkin, että ketä tämä kiinnostaa, varsinkin jos olet aikeissa julkaista sarjakuvasi. Inspiraation lähteenä voi käyttää esimerkiksi luontoa, internetiä, kirjallisuutta ja pelejä. Arkiset asiat ovat merkittävässä roolissa sarjakuvien ideointivaiheessa. Esimerkin pallokalasarjakuva on voinut saada alkunsa ihan vain piirtelystä. Mitä sattuu mieleen juolahtamaan? Ja kehittynyt siitä kolmen kuvan stripiksi. Hauskoja tapahtumia voidaan myös kuvittaa. Pitähän kalaa ruokkia. Ja kun ruoka-astian kansi sattuu yhtäkkiä irtoamaan, niin siitä ei hyvää seuraa. Näin Pallokala sarjakuva sai rinnalleen jo toisen stripin. Huomattiin, että sarjakuvan ideoita voidaan ammentaa ihan tavallisista käyttöesineistä tai arjen ruliansseista. Tällaisenkin tarinan olisit saattanut lukea internetistä ja voisit hyödyntää sitä omassa sarjakuvatarinassasi. Tästä esimerkistä ei pidemmäksi tarinaksi varmaankaan olisi, mutta sarjakuvan novellienkin ideat syntyvät pienistä asioista. Monesti parhaat ideat eivät synny silloin, kun sitä eniten yrittää, vaan ideat saattavat putkahtaa mieleen epätavallisissa tilanteissa. Muista silloin kirjoittaa ajatuksesi ylös. Tämä idea kuulostaa hölmöltä, eli käsikirjoitus on yksinkertainen. Pöydällä on akvaario, jossa on kala. Pöydällä on sama akvaario ja sama kala. Kala röyhtäisee ja syntyy kuplia. Samalla akvaariosta nousee kupla, jossa lukee röyh. Kala on tyytyväinen. Käsikirjoituksessa oli röyhtäisyn lisäksi vielä neljäskin asia, mutta se on tässä jätetty kokonaan toteuttamatta. Kaikkia ei tarvitse käyttää, vaan osan voi jättää pois. Pallokala-sarjakuvassa oli alun perin neljä ruutua, mutta yksi poistettiin, jotta sarjakuva pysyisi kolmen ruudun strippinä. Käsikirjoittaessa kannattaa pohtia sarjakuvaa myös kuvina ja miettiä sarjakuvan rytmiä. Juonessa on oltava aina alku, keskikohta ja loppu, juuri tässä järjestyksessä. Jotakin pitää tapahtua, jotta lukijan mielenkiinto herää ja pysyy yllä. Ja vaikka internet on loputon inspiraation lähde, niin älkää unohtako kirjoja. Niitä on tässä maailmassa lukematon määrä ja ne sisältävät lukemattomia tarinoita. Oulun sarjakuvakeskuksen periaatteena on edistää sarjakuvatietoisuutta. Näiden pienien vinkkien välityksellä haluamme innostaa kaikkia teitä kehittämään itseänne sarjakuvan tekemisessä.